Morjesta. Tällainen pikku sortsi, että huomenna lauantaina 5.7. noin 17.30, jollei mitään ihmeellistä muutosta ole, teen live-lähetyksen. Ja aiheena on, mistä Tapio Puolimatka on jo aikoja sitten puhunut, käsitellä Englantia. Miksi valtamediat vaikenee? Koska Englannin valtamedia kirjoittaa kyllä, mutta meidän valtamedia vaikenee täysin. Mikä on syy, miksi ne vaikenee? Mä annan pienen, niin kun vaan luen tässä pienen huomen, kun aloitetaan sitä, niin tämä ei ole siis minun sanoma, vaan tämä liittyy vahvasti Englantiin, mitä on yli 20 vuotta tapahtunut. Ja viranomaiset siellä hyssyttelee ja hiljattelevät. Pyhät seksipedot. Miten raiskausjenkiä koskeva raportti on jälleen yksi askel kohti sisällissotaa Britanniassa. Nythän on tavallaan hiukan mediat, valtamediakin sillaisa välillä ohimennen kirjoittanut, että Englanti olisi sisällissodan partaa. Koska Englannin kansa on kyllästynyt näihin pedofili-grooming-jenkeihin. Sitä huomenna käsitellään jonkun verrankin ja jokainen sitten tehkö oma johtopäätöksen, mitä se sitten onkin. Et kuulijalla on oma vastuunsa tässä asiassa. Aihe on sellainen, mitä valtamedia kiertää, kun kissa kuuma puuro. Miksikö? No ketkä hallitsee valtamedia, se kertoo jo paljon. Mutta tämmönen huomenna lauantaina 5.7.17.30. Jakakaa tätä linkkiä ja huomenna tulkaa lähetykseen liveen mukaan, asiallisin kieliasuin tai chattiin mukaan, asiallisin kommentein ja eriäkin mieltä saa olla. Ja jos tulee live-lähetykseen, niin ei muuta kuin tulevaa ja jos on eri mieltä, niin keskustella asiaa sitten. Vinoon tai pinoon tai kuissilla vaan, mutta asiallisesti keskustella. Hyvä viikonloppu alkuun kaikille, moro!